Mennään mekin mukaan. Minun täytyy valmistaa teidän lounas. Ja, no kyllä se ehtii myöhemminkin. Vai eikö jalka enää nouse? Nousee! Minähän olen entinen telinen vaivistelija. Katujen pitkin on mulla maito tölkkin, mä siitä likkin. Mä maailmaa kierrän ja riimejä heitän, tän planeetan räppeihin peitän. Musta aili on tehdä hyvä biisi, on mulla niitä valmiina jo 5. Tästä päästä pursua, räppi ja runo on mulle easy ja niitä puno. OMG, JME, ABC, BMW, UKK, STT. Liikuta iisisti, huuli! Kukkulo!